Jes, hei, tervetuloa meidän toisen podcastin pariin. Ja tänään meillä olisi aiheena niin palkkahallinnon prosessit ja erityisesti miten niitä kustannuksia saadaan kuriin. Ja meillä on vieraan tänään Linkityn operatiivinen johtaja Mira Kuurne. Moikka. Hei, ihan mahtavaa, että pääsit mestoille. Ihan mahtavaa olla täällä. Alkuun vähän kertoa itsestäsi ja mitä olet tehnyt aikaisemmin. Joo, eli tosissaan Linkityllä on ollut nyt 2 vuotta hommissa, mutta sitä ennen niin on ollut semmoinen reilu 10 vuotta eri yritysten sisäisissä palkka- ja työsuhdetiimeissä ja sitä myöten eri järjestelmien pääkäyttäjänä ja ihan kädet savessa laskenut palkkojakin ja sitten muita juttuja, mitä siinä 10 vuoteen on mahtunut. Ja nyt tosissaan Linkityllä sen 2 vuotta ja siitä alkuun ihan käyttöönottokonsultin tehtävissä ja nyt sitten viime kesästä alkaen tässä nykyisessä roolissa. All right. Jes, no jos lähdetään nyt tonne meidän aiheeseen, niin mistä sun mielestä muodostuu toimiva palkkahallinto? Mitkä on ne peruspilarit, mitä siellä pitää olla kunnossa? No toimiva palkkahallinto niin perustuu tietenkin niin kuin toimiviin prosesseihin, eli tosissaan se, että palkat saadaan henkilöiden tilille, niin siinähän tapahtuu paljon asioita ennen sitä. Se ei ole pelkästään sen palkan laskijan tehtävä, vaan siinä pitää olla sitten tuntitietoa kerättynä, minkä pohjalta se palkka sitten maksetaan ja täytyy olla henkilöiden työsuhdetiedot kunnossa mahdollisessa palkkajärjestelmässä ja näin, että siinä on paljon semmoista hommaa, mitä pitää myös ennen olla. No sitten mitä palkan laskijan roolissa tietenkin on tärkeää, että heillä on toimivat työkalut, millä he pystyvät sitten hoitamaan sen palkan laskennan ja mitä automatisoidummat, niin sitä parempi aina tietenkin. All right. No sä kerroitkin, että oletkin toiminut niin kuin erilaisissa positioissa niin kuin palkkojen parissa, niin mitkä on sitten semmoisia asioita, tai tuleeko sun mieleen, niin kuin, jos puhutaan prosesseista, niin mikä olisi sitten puutteellinen prosessi? Minkälaisia sulla on tullut vastaan semmoisia, että se homma ei välttämättä meekään niin hyvin? No niitähän on tullut paljon vastaan, että ei mene hommat ihan putkeen tai tavallaan yleensä niin kuin haasteen aiheuttaa niin kuin se tietojen kerääminen, eli no mä oon ollut maailmassa, missä on ihan tuntilappuja käsitelty, eli mä oon saanut ne käsinkirjoitetut tuntilaput naamaan eteen ja lähtenyt niistä sitten laskemaan TESien mukaisesti palkkoja, eli ihan tämmöinen hyvin manuaalinen prosessi on itselle hyvin tuttu, mutta sitten on ollut myös isommissa taloissa, missä on ollut vähän enemmän automaatiota ja niissä ehkä ne ongelmakohdat on enemmän siinä, että siellä on ollut eri järjestelmiä, niin kuin mihin on tietoa kerätty, eli on voinut olla niin kuin tuntien kirjaamiseen, työvuorosuunnittelun tuntien kirjaamiseen oma järjestelmä, mistä sitten on tietoa siirretty palkanlaskentaan ja sitten siellä on tehty mahdollisesti TES-tulkinta ja sitten siitä niin kuin eteenpäin ja tavallaan niin kuin eri järjestelmistä niin kuin eri tietoja siihen, että päästään pisteeseen, missä meillä on palkat, jotka me voidaan niin kuin laskea ja sitten maksaa. Niin tavallaan ehkä niin kuin ne haasteet yleensä on sitten juuri näiden järjestelmien välillä. Eli jos niin kuin on puutteellista dataa, mitä siirtyy, tai muuten virheellistä niin kuin dataa, niin miten siirto toimii. Esimerkiksi meillä oli yhdessä paikassa oli semmoinen tuntienkirjausjärjestelmä, että jotta me edes saatiin sieltä sitä dataa, niin siinä meni yön yli siinä siirrossa, että meidän piti odotella, että me ei pystytty niin kuin heti saada sitä dataa. Tai sitten jos siihen tuntidataan tehdä korjauksia, niin me ei niitä korjattuja tapahtumia enää pystytty sitten viemään uudelleen, joka taas aiheutti sen, että ne piti niin kuin manuaalisesti naputella palkkajärjestelmää. Joo, kuulostaa aika työläältä. Joo, sitä se välillä oli kyllä. Joo, paljon teillä oli vaikka niin kuin enimmillään tuntilappuja. Niin sun edellisissä positioissa, mitä se joudut siellä, missä tuntilappuja oli, niin määrä vaihteli, koska tuli uusia paljon lisää, mutta kyllä siinä puhutaan niin kuin 400 tuntilapusta. Ei tietenkään pelkästään minulle käsittelyyn, että meitä oli sitten muutama muukin palkanlaskija, ketä silloin oli, niin sitten jaettiin tietenkin hommat, mutta puhuttiin 100 tuntilapuista siinä. Joo, no siinä ainakin on ollut tosi paljon hommaa tuossa. No siinä on ollut hommaa joo ja tietenkin just se, että saadaan ne tuntilaput ajalla, että sehän oli tietenkin sitten heidän esihenkilöiden vastuulla ne toimittaa ja sitten kun mietittiin, että onko tämä nyt 2 vai 7 tämä numero, niin olihan se aika mielenkiintoista. Joo, että onhan siinä aikamoinen virheen mahdollisuus, jos se on sitten tulkinnanvarainen, että onko se 2 vai 7. Joo, varmasti tosi paljon virheitä tullut. Juu, siinä ainakin paljon kysymyksiä, että pyrittiin toki tekemään täsmällisesti, mutta sitten joutui kysellä ihan, että onko tässä nyt tarkoitettu 2 vai 7 vai mitä tässä on, että tavallaan ihan turhaa ajankäyttöä. Kyllä. Niin kuin, että tosissaan järjestelmässä kun on tiedot, niin tietenkin ei tarvitse tämmöisiä asioita pohtia. Niin sitten enää käydä erikseen, kyllä. Miten mikä merkitys sun mielestä yrityksen arjessa niin toimivalla palkkaprosessilla on?
No mun mielestä se on niin kuin tehokasta, että on toimiva palkkaprosessi tietenkin. Kyllä. Ja sitten myös se virheettömyys niin kuin on siinä se lisäarvo, mikä se toimiva prosessi tuo. Eli tavallaan kun prosessit, totta kai prosessissa, missä tahansa automatisoidussa prosessissa, kun siellä on ihmisiä välissä, niin virheitähän sattuu. Et jos ajatellaan esimerkiksi, että tunnit on henkilöltä jäänyt kirjaamatta tai vaikka esihenkilöltä hyväksymättä ja silloin palkoissa ei ole sitä tarvittavaa tietoa, niin tavallaanhan se on virhe sitten siellä päässä ja sitä sitten täydennetään sitten kysymällä. Mutta jos ajatellaan, että kaikki menisi niin kuin ihannemaailmassa, eli jokainen niin kuin siinä prosessissa oleva henkilö niin tekisi ajallaan säntillisesti ne toimet, niin silloinhan se on todellakin tosi jouheva se prosessi ja tavallaan palkanlaskijankin työ on niin kuin tosi tavallaan, voiko sanoa nopeaa, mutta sitten puutteiden ja toki paljon on semmoisia ympäristöjä, missä tietoa liikkuu järjestelmien sisällä, mutta sen lisäksi on vielä esimerkiksi erilaisia Excel-taulukoita, mistä tulee tietoa, mikä ei ole missään järjestelmässä ja sitten tietenkin se sitä palkan laskentaprosessia hidastaa, koska palkanlaskija yleensä joutuu viemään ne sitten järjestelmään käsin. Niin kyllä, ja sitten kun nuo prosessit on automatisoitu, niin se vapauttaa tietysti johonkin vähän arvokkaampaa tekemiseen sitä aikaa. Kyllä, joo, että kyllä mä näen itse niin kuin, no en ehkä tykkää termistä enää palkanlaskija, vaan tykkään enemmän niin kuin palkka-asiantuntijatermistä. Eli mä näen, että se on kuitenkin asiantuntijarooli ja niin kuin ne henkilöt, jotka palkoista vastaa, niin he tietää niin kuin kyllä, miten asioiden kuuluu mennä ja pystyy myös tukemaan niin kuin yritystä näissä asioissa ja näissä kysymyksissä niin kuin sitten sitä kentällä niin sanotusti olevaa porukkaa. Niin tavallaan se, että se aika ei mene siihen niin kuin käsinnaputteluun esimerkiksi, niin sehän on tosi arvokasta yritykselle, että he pystyvät hyödyntämään sen henkilön aikaa niin kuin muihin toimiin ja tukemaan sitten niitä, vaikka esihenkilöitä niin kuin palkka- ja työsuhdeasioissa, niin tämmöiseen työhön, niin tavallaan itsestä tuntuu hullulta, että sitten käytetään jonkun aikaa niin kuin pätevän asiantuntija-ihmisen aikaa käsinnaputteluun. Niin eihän siinä ole järkeä. Ei se tunnu yhtään fiksulta. Miten sitten, mennään tuohon linkityyn vähän tarkemmin, niin miten sä näkisit, että linkity voisi toimia niin kuin tämmöisen palkka-asiantuntijan tukena? No ehdottomasti sillä, että tosissaan meillähän järjestelmässä on niin kuin koko putki mahdollista, eli ihan sieltä työvuorosuunnittelusta tuntien hyväksynnän kautta sitten sinne palkkoihin, niin se itsessään tekee jo palkanlaskijalle suuren lisäarvon, koska silloin niin kuin ei tule tätä tilannetta, että jossain toisessa järjestelmässä on se tuntidata esimerkiksi puutteellisena, joka on tullut puutteellisena palkkoihin, jolloin sitä täytyy manuaalisesti mahdollisesti täydentää, vaan sitten pystytään korjaamaan se juurisyy, mistä se puutteellinen palkkadata on niin kuin aiheutunut. Esimerkiksi vaikka lisätä ne puuttuvat tunnit linkityn järjestelmään ja niin kuin hyväksyä siellä, jolloin palkat heti automaattisesti niin kuin korjaantuu. Ja tavallaan se on niin kuin se lisäarvo siinä, että asiat voidaan tehdä yhteen järjestelmään ja se vaikuttaa siihen koko niin kuin palkanmaksuprosessiin automatisoidusti. Oli se sitten mihin suuntaan tahansa. Esimerkiksi ajatellaan tilanne, että on esimerkiksi puuttunut aiemmalta palkkakaudelta niitä tunteja ja palkat on jo ehditty maksaa, niin se on huomattavasti helpompaa, kun sitten vaan ohjeistetaan, että hei, että käyttekö syöttämässä ne tunnit järjestelmään ja esihenkilö käy hyväksymässä, jolloin palkanlaskija saa sinne vanhallekin palkkakaudelle valmiiksi korjatut palkkatapahtumat, jotka voi sitten maksaa henkilölle vaikka heti pois tai sitten seuraavan palkan yhteydessä. Niin onhan se helppoa, koska monesti manuaaliprosesseissa sitten, kun sieltä historiasta puuttuukin jotain, niin sitten palkanlaskija voi joutua sitten manuaalisesti syöttämään ne sinne palkkajärjestelmään ja myös sitten tulkitsemaan sen TESin mukaisesti. Eli meillä kuitenkin järjestelmähän, kun sinne jotain lisää tulee tai sieltä jotain lähtee, niin automaattisesti tekee myös sen TES-tulkinnan ja korjaa sitten sen laskentatuloksen. Kyllä. Sitten jos mietitään työntekijän kannalta niin kuin palkkoihin liittyen, niin miten sä näet, että linkity voi helpottaa sitä niin kuin työntekijän arkea liittyen palkkoihin? No ehdottomasti pelkästään jo se, että ei ole sitä tuntilappua, vaan ne tunnit on siinä mobiilisovelluksessa esimerkiksi niin kuin nähtävillä ja ilmoitettavissa. Ja toki meillä niin kuin sovellukseen tietenkin on henkilöille myös muuta tietoa kuin vain ne omat tunnit, eli sieltä voi sitten tarkastella omia lomakertymiä tai pekkaskertymiä tai tuntipankkeja, tai sitten ihan niitä palkkalaskelmia, jotka muodostuu myös sinne linkityyn. Eli tavallaan se tuo tosi niin kuin hyvän työkalun sille työntekijöille itselleenkin niistä omista asioista. Ja se on sitten aina taskussa mukana, kun meillä kaikilla melkein tuo älypuhelin tuppaa tuolla olemaan, niin pystyy sitten paikasta riippumatta niin pääsemään niihin tietoihin käsiksi. Joo.
Kuulostaapa hyvältä. Ja sitten jos mennään, niin kuin katsotaan eri toimialoja, niin kuin sun näkemyksestä, niin minkälaisia erilaisia haasteita jotkut eri toimialat voi tuoda liittyen palkkoihin? Kaikissa näissä on tietynlaisia käytäntöjä. Joo, no totta kai toimialakohtaisia eroja on tosi paljon, että oot sä ravintola-alalla vai ootko sitten vaikka kaupan alalla, niin siihen on tosi paljon niin kuin eroja. Ja tavallaan niin kuin se, että linkityssä meilläkin pystyy hyvin eri henkilöstöryhmiä käsittelemään, eri toimialoja, niin kuin vaikka yrityksellä olisi useampaa eri toimialaa, niin hän pystyy niin kuin hoitamaan niitä samassa järjestelmässä. Eli ei ole syytä ottaa eri järjestelmiä, että tämä ei nyt tue vaikka sitä ravintola-alaa tai tämä ei tue sitä kaupan alaa, vaan ne molemmat voi siinä olla. Mutta haasteitahan siinä tulee justiinsa enemmänkin niissä työntekemistavoissa, että on erilaisia, miten tehdään töitä, työvuorosuunnittelua täytyy tehdä eri tavalla eri toimialoille, erilaisia vaatimuksia. Sitten tietenkin testit on erilaisia, niissä on ihan omat kiekuransa sitten, että miten niitä niin kuin tehtyjä tunteja täytyy sitten tulkita. Ja nämä on mahdollista niin kuin rakentaa eri toimialojen osalta niin kuin sitten järjestelmää, että niin, se tulkitsee niin kuin samassa ympäristössä Kyllä. erillisiä toimialoja. Kyllä. Joo, mainitsit tuon sama ympäristö ja yhdistämisen yhteen pakettiin, niin miten sitten nuo kustannussäästöt, niitäkin pystytään luomaan aika paljon, just kun tuodaan kaikki nämä aspektit yhteen pakettiin, nimenomaan linkityn, niin miten sä näet tuon kustannussäästöpotentiaali? No kyllähän se on niin kuin aika helppoa matikkaa, että Kyllä. jos sulla on niin kuin useita eri järjestelmiä, niin sittenhän se kulukin on niin kuin moninkertainen, jos käytät niin kuin eri toimialoilla tai eri tarpeisiin eri järjestelmiä, minkä välillä sitten tietoa siirrellään, kuin se, että sulla olisi yksi järjestelmä, jota sä voit käyttää ja kulut tulisi vain siitä. Sehän on niin kuin ihan selvä. Ja toki kustannussäästöjä niin kuin näen myös niin kuin henkilöiden niin kuin ajankäytössä, eli mihin sitä aikaa oikeasti käytetään, että esimerkiksi niin kuin tiedän tapauksia, missä näitä vaikka tuntilappuja, niin joku päivätyökseen käy ajelemassa pitkin työmaita ja noutamassa henkilöiltä tuntilappuja. Ja totta kai tälle henkilölle palkka siitä maksetaan ja vielä mahdolliset kilometrikorvauksetkin, niin kyllähän se kuulostaa aika hullulta, että joku tekee sellaista työtä nykypäivänä, kun tavallaan hän voisi keskittyä niihin tärkeimpiin tehtäviin ja tavallaan tarkastaa ne tunnit vaan järjestelmästä ja hyväksyä ne siellä. Kyllä, joo. Mites sitten toi TESien tulevaisuus? Ja kun katsotaan tulevaisuuteen päin, niin TESit, enemmän nykyään yleistyy noin paikalliset sopimukset, niin miten sä näet tämän asian? Joo, no nyt varmasti, en usko, että TESit ikinä koskaan poistuu, mutta tavallaan just se, että kun nyt työehtosopimukset mahdollistaa hyvin monessa asiassa paikallisen sopimisen, niin sitten totta kai yritykset käyttää tätä mahdollisuutta sopia paikallisesti asioista, joka tekee sen, että se ihan raakatespohja, mikä siellä on, niin se ei sellaisenaan niin kuin päde, vaan silloin täytyy huomioida niissä tulkinnoissa myös nämä mahdolliset paikalliset sopimukset, jolloin ne on hyvinkin niin kuin yritysspesifejä laskentoja, koska ne paikalliset sopimukset on sitten hiukan erilaisia aina yrityksestä riippuen. Niin totta kai niin kuin ei voi ehkä sanoa, että kaikilla on aina vain tämä sama TES juuri tällaisenään, kyllä. vaan silloin siinä täytyy pystyä huomioimaan myös sitten ne paikallisesti sovitut asiat, joka onneksi meillä onnistuu ihan mukavasti, että tosissaan pystytään sitten asiakaskohtaisesti määrittelemään laskentaa. Joo, haluatko kertoa myös, me pystytään myöskin määrittelemään se, että meillähän Linkitulon vaihtoehto on se, että me ulkoistaa palkat kokonaan meille, tai sitten on myös se vaihtoehto, että asiakas maksaa itse Linkityn kautta palkat, niin haluatko avata vähän tätä näitä kahta eri vaihtoehtoa ja mikä se arvo voi olla, jos kokonaan se palkkaprosessi meille ulkoistetaan? Joo, no eli siis tosissaan, jos kokonaan haluaa ulkoistaa palkkaprosessin meille, niin silloinhan meidän palkka-asiantuntijat vastaa palkanlaskennan oikeellisuudesta ja hoitaa sen prosessin sitten loppuun asti, niin kuin kaikki ne viranomaisvelvoitteineen sun muineen. Eli tavallaan koko homma hoituu meidän palvelun kautta ja meidän palkka-asiantuntijoiden kautta, ja he myös tukee niin kuin asiakkaita sitten näissä palkanlaskentaan liittyvissä kysymyksissä. Eli tavallaan se lisäarvo tulee siinä, että totta kai on tilanteita, missä niin kuin yrityksillä on hyvä olla niin kuin sisäinen palkanlaskija ja tavallaan sillä on tai palkka-asiantuntija ja sillä on varmasti niin kuin lisäarvo niin kuin yritykselle, jos hänellä on niin kuin asiantuntijatehtäviä sitten muuten, että hän tukee sitä omaa henkilöstöä ja näin. Mutta jos nähdään, että
että vain se, että tavallaan saadaan ne palkat maksuun on tämän palkka-asiantuntijan rooli, niin ilman, että hänen täytyy osallistua niin kuin yrityksen niin kuin toimintaan muulla tavalla, niin silloinhan se ulkoistus meille on aika järkevä vaihtoehto. Eli silloin me pystytään hoitamaan niin kuin kyllä se ja luotettavasti se, että myös palkat on oikein ja ajallaan henkilöiden tilillä. Kyllä. Miten sä näet tuon palkkayhteistyön niin merkityksen, jos me voidaan auttaa meidän asiakkaita kasvamaan, niin miten sä näet sen, että me niin kuin, otetaan se palkkaprosessi ja hoidetaan se niin hyvin, niin miten sä näet sen, niin kuin, että se auttaa meidän asiakkaita kasvaa ja autetaan, niin kuin, tuetaan siinä Joo, rinnalla? no, sehän on pelkästään jo tukea, että vastuu on siirretty siitä palkanmaksuprosessista meille. Eli asiakkaan ei tarvitse huolehtia. Siitä hän voi keskittyä ja käyttää aikansa sitten siihen kasvuun esimerkiksi ja niihin muihin oman yrityksen toimintoihin. Eli tavallaan se on niin kuin ajansäästöä heille siinä vaiheessa. Ja toki niin kuin kasvussa ollaan mukana, niin kuin on ensinnäkin järjestelmä itsessään, hän tietenkin tukee jo lähtökohtaisesti kasvua. Että se, että onko siellä 10 ihmistä vai 200 ihmistä, niin se ei niin kuin hetkauta sitä järjestelmää niin kuin siinä tilanteessa. Eli tavallaan pystytään hoitamaan myös sitten isompia massoja, niin kuin jos yrityksen toiminta kasvaa. Että se ei ole niin kuin meille ongelma. Kyllä, ja kyllä toi ainakin selkeyttää tosi paljon sitä tekemistä, kun siellä on kokonaan se työohjaaminen, lisäksi myös se työstä maksettava korvaus eli palkat samassa paketissa, niin kyllä se niin kuin tosi paljon niin kuin vauhdittaa ja selkeyttää sitä asiakkaan tekemistä. Kyllä. Ja mikä hyvä puoli on tässä tavallaan meidän palkkapalvelussa, niin on myös se, että me tuotetaan palvelu meidän järjestelmällä, eli meidän palkka-asiantuntijat käyttää ainoastaan palkanmaksuihin meidän omaa järjestelmää. Ja se sama järjestelmähän on nimenomaan myös asiakkaalla käytössä. Ja mehän ei piiloteta sieltä asiakkaalta mitään niin kuin osia. Eli esimerkiksi asiakkaan palkkayhteyshenkilö, niin hänellä on ihan yhtä suuret oikeudet niin kuin nähdä ja tehdä asioita kuin meidän palkka-asiantuntijoilla. Ja se on myös semmoinen lisäarvo, mistä asiakkaat on meillä tykännyt, että tavallaan he pystyvät myös saamaan sitä tietoa. Että joissain tilanteissa, jos esimerkiksi on ulkoistettu palkanlaskenta muualla, niin voi olla, että asiakas toimittaa palkkadatan sinne tilitoimistolle, joka sitten laskee siinä omassa järjestelmässään ne palkat, mutta asiakkaalle ei ole mitään näkyvyyttä kyseiseen järjestelmään. Niin meillä se näkyvyys siis tulee ihan jo lähtökohtaisesti asiakkaille. Ja toki asiakas voi sitten rajata, että ketkä heidän sisällä saavat nähdä minkäkin tiedon tai päästä käsiksi mihinkin toimiin. Mutta niin kuin tavallaan meillä ei ole mikään silleen piilossa pellin alla niin sanotusti. Kyllä. Joo, ja sitten kehittyminen on aina tärkeää, niin miten sä näet linkityn kehittymisen, niin kuin, että mehän koko ajan kehitetään tekemistä paljon eteenpäin. Kyllä. Ja viime vuonna tehtiin 600 muutosta plattaa ja varmaan lisää on tulossa, niin miten sä näet tämän palkkamaailman kehittymisen? No palkanlaskennan maailmassahan on pakko kehittyä, koska jatkuvasti tulee muutoksia ihan niin kuin viranomaisten puolelta ja niin meidän on pakko pysyä ajan hermolla, jotta meidän järjestelmä tukee sitä prosessia. Mutta toki myös tehdään semmoista niin kuin yleistä kehitystä, että pyritään tekemään niistä niin kuin toimista esimerkiksi palkanlaskijan roolissa, mitä hän käyttää järjestelmästä, että ne olisi mahdollisimman käyttäjäystävällisiä ja toimii luotettavasti ja loogisesti ja että tavallaan niin kuin parannetaan koko ajan. Ja tosi kullanarvostahan on myös asiakkaalta tuleva palaute, jonka perusteella sitten pystytään myös järjestelmää kehittämään. Mutta se niin kuin tavallaan, että eteenpäin mennään koko ajan ja myös pysytään niin kuin minimivaatimuksissa tietenkin aina ajan hermolla, että järjestelmä tukee sitä, mitä täytyy tukea, niin kuin, että jotta ne palkat menee oikein ja kirjanpidon tositteet muodostuu oikein ja niin kuin viranomaisilmoitukset menee oikein, tulorekisteri-ilmoituksiin menee oikeat tiedot ja kaikki, että koko homma toimii luotettavasti. Ja myös niin, että se on myös helposti ymmärrettävissä järjestelmästä, että pyritään myös siihen, että järjestelmä on niin kuin käyttäjäystävällinen niin sille tuntien kirjaajalle kuin sitten sille palkanlaskijallekin. Kyllä, joo. Hei, mulla tuli mieleen tuosta ajansäästöstä, että onko sulla mitään konkreettista esimerkkiä? Paljon me niin kuin, on ollut joku keissi, mihin on tullut linkitykäyttöön, niin paljon niin kuin, aikaa me oltaisiin säästetty tai jotain. Onko sulla niin kuin, mitään konkreettista sellaista? No, miten monta työtuntia tai jotain sellaista? No siis mulla on ihan konkreettisia esimerkkejä. Siis tiedän meidän asiakasyrityksistä esimerkiksi semmoisen tilanteen, että ennen palkkoja oli hoitanut useampi henkilö
ja kun vaihdettiin niin kuin linkityyn, niin näistä henkilöistä niin palkkoja jäi hoitamaan sen jälkeen vain yksi henkilö ja näiden muiden henkilöiden sitten aikaa pystyttiin käyttämään niin kuin muihin tärkeämpiin toimiin. Niin sehän on jo ihan huima niin kuin lisäarvo yrityksellä. Kyllä. Että niin kuin siitä, että sulla on useampi asiantuntija siinä palkkoja laskemassa, niin sä pystyt tiputtaa sen määrän vaikka yhteen henkilöön tai parin henkilöön ja ne muut pystyy sitten siirtymään niin kuin tekemään muita tärkeitä juttuja. Niin sehän on niin kuin ihan järkyttävä iso vaikutus Kyllä. yritykselle. Että tavallaan, ja se kertoo myös sen lisäarvon, mitä se järjestelmä tuo, koska jos tavallaan vähemmällä porukalla voidaan hoitaa sama asia, mitä hoidettiin isommalla porukalla aiemmin, niin onhan se totta kai pelkkää säästöä ja lisäarvoa. Ja varmasti näkyy myös niin kuin työntekijöiden hyvinvointi, että jos on ollut tällainen tosi raskas manuaalinen prosessi, mihin menee hirveästi aikaa, niin sekin, että niin kuin työntekijät voi paremmin, on helpompi. Joo, siitä tulee myös paljon kiitosta niin kuin asiakkailta, varsinkin jotka ovat siirtyneet niin kuin hyvin manuaalisesta prosessista niin kuin nyt automatisoituun prosessiin, niin kyllä ajansäästöjä on niin kuin huimia ja myös niin kuin, en ehkä pysty heittämään suoraan tästä niin kuin tuntimääriä tai sen tarkempia lukuja, mutta mitä palautetta on itse meidän asiakkailta saanut, niin paljon kiitosta siitä, että heillä on nyt aikaa muullekin toiminnalleen ja sitten myös se, että tavallaan se data on virheetöntä, kun se siellä järjestelmässä on. Tai jos sinne sitten joku virhe sattuu, esimerkiksi ne tunnit on nyt kirjattu väärin, niin sen korjaaminen on sitten yksinkertaista. Eikä tarvitse sitten metsästellä lippuja ja lappuja tai sitten tehdä korjauksia useaan järjestelmään. Kyllä. Entäs sitten noi kustannussäästöt? Onko niistä mitään esimerkkiä? Tuleeko sinulle mieleen jotain? Kyllä meillä yksi asiakaskin tuossa mainosti, että he on tehnyt ihan 47% kustannussäästöjä linkityn myötä. Että onhan siinä niin kuin varmasti niin kuin ja tosissaan pelkästään tässä niin kuin vaikka suoraan, jos ajatellaan henkilöiden niin kuin työtehtäviä, että keskittyykö se palkka-asiantuntija siihen näpyttelyhommaan vai keskittyykö hän joihinkin muihin niin kuin tehtäviin, asiantuntijatehtäviin, jotka tuo lisäarvoa yritykselle. Että vaikka henkilölle nyt se sama palkka varmaan kuitenkin niin kuin maksetaan, että tavallaan siinä mielessä ei tule säästöä, mutta mä näen sen sinänsä säästönä, että sitä pystyy sitä hänen aikaansa resurssoimaan niin kuin sitten tärkeämpiin tehtäviin, niin se on kyllä jäätävä säästö. On, kyllä. Ja ne järjestelmäkulut tietenkin, niin niistä tulee ihan huomattavia kustannussäästöjä, jos pystytään yhdistämään eri toimia saman järjestelmän piiriin. Ja mitä voi olla korkeimmillaan, eikö voi olla tyyliä, että on joku 4 eri järjestelmää yrityksellä käytössä? Kyllä, helposti. Tai 3kin. Ja sitten saadaan ne kaikki yhteen. Niin. Joo, että siis on just ja sitten kun on erilaisia henkilöstöryhmiä tai toimialoja yrityksissä, niin siellä on voinut valikoitua esimerkiksi työajankirjaus- tai työvuorosuunnittelujärjestelmiä niin kuin sen toimialan tai henkilöryhmän perusteella, että minkälaisia tyyppejä ne on. Niin siellä voi olla useampaakin, siellä voi olla vaikka yrityksessä 4 työajan seurantajärjestelmää. Ja ne on vähän eri henkilöstöryhmille ja niistä otetaan niin kuin kaikesta dataa vaikka sinne palkkajärjestelmään. Ihan hyvin niin kuin näin. Ja sitten vielä kaupan päällisenä jotkut Excelit tai... Kuulostaa aika sekavalta. Se on kyllä todella sekavaa. Sitten, kun on eri ihmisiä vielä eri käytäntöjä tehdä niitä asioita, niin kaikilla on varmasti omia, niin kuin, että se ei varmasti ole kauhean selkeä se prosessi. Ei, ja sitten jos mietitään aikatauluja ja muuta, niin aina niin kuin palkan laskennan näkökulmasta, jos mietitään, että milloin meidän täytyy niin kuin olla saanut se data, niin meidän täytyy huomioida ne kaikki mahdolliset järjestelmät siinä. Että meillä on niin kuin, että kaikkien niiden mahdolliset integraatiot toimii niin, että me saadaan niistä kaikista samanaikaisesti sitä dataa. Kyllä. Ja sitten jos jossain tuleekin jotain probleemaa tai muuta, niin siinä on aikamoinen soppa valmiina. Kyllä, ja sitten ne aikataulut on niin tärkeät, kun palkat on kuitenkin niin pyhä juttu, ja niiden pitää olla silloin oikein päivän tilillä, niin sitten varmasti luo ongelmia myöskin se, kun eri ohjelmien välillä siirrellään ja kaikkea, niin helposti varmaan tulee virheitä ja sitten... Kyllä, ja kyllä se niin kuin totta kai se vaikuttaa. Kuka meitä hupinsa tekisi täällä, tai en tiedä, ehkä joku tekee, mutta minä en ihan pelkästään harrastuksena tee töitä, että totta kai se palkka on niin kuin tärkeä asia. No ehkä joku tykkää täyttää Exceleitä. Niin, mutta kyllä. Mutta se voi tehdä paremmallakin tavalla. Kyllä. Mutta joo, meillä alkaa aika loppumaan. Niin Oi, meni kauhean nopeasti. Joo, saatiin aika hyvin tätä palkkahallinnon puolta käytyy läpi ja ei ihan mahtava juttu, että pääsit mestoille. Kiitos sulle, Mira. Kiitos kutsusta. Yes. Kiva. Hyvä.